droppaa sitä 7 sekunnin päästä, niin bossi spawnaa siitä 2 sekkaa, niin vois pitää. No sulla olis pissu tähän, mulla ei oo. Mulla on DVH. Mulla on. Ja ohi. Osuks mä niin kaks vai? Mä osuin. Okei. Okay. Mutta ei spessulla. Mä taisin yhden nollaa sitten. Oi oi, staffi. Oi staffi oi! Staffi teidi. Paljon se on? 6,5. Eli 2 miljoonaa.